Vesa täällä Help Centeristä. Onko siellä kaikki hyvin? No, kyllä kaikki on ihan ok. Sain juuri tiedon, että porolauma on tulossa noin 5 kilometrin päästä tielle, joten ottaisitko toisen käden myös rattiin kiinni? Onko pakko? Kyllä, Elmo, tämä on turvallisuuskysymys. Laita toinen käsi rattiin. Ei täällä yleensä mitään poroja on näkynyt. Suosittelisin myös pysähtymään seuraavalla huoltoasemalla. Onko musiikki hyvä? Ei kun laita hei jotain vähän menevämpää musiikkia, mä nukahdan ihan kohta. Kävisikö tämmöinen teknolista? Tätä sinä usein kuuntelet. Elmo. Elmo, kuuletko sinä minua? Mitä tapahtuu? Elmo, sinä ajoit juuri robottikoiraa päin. Ei koiraa. Mutta auto on kunnossa ja näen täältä, että elintoimintosi ovat myös kunnossa, joten älä huoli. Voi helvetti. Ei nyt vain ehdi. Mitä kello on? Kello on 6. Hei, yhdistätkö Petelle? Yhdistän Petelle.